Morjens! Tervetuloa kanavalle. Tää kun on eka video, niin alkuun ihan pikaisesti kerron, että mitä tältä voi odottaa. Eli tarkoitus on tehdä vaellus- ja retkeily- ja tämmöisiä niin reippailuaiheisia juttuja. Mukaan lukien vaellusvideot, puhetta varusteista, tuotearvosteluja ja niin poispäin. Ja tänäänkin aloitetaan vähän ehkä erikoisemmalla aiheella, kun yleensä puhutaan, että miten niin kuin varustautuu talveen ja siihen kylmään. Ja helpoin ratkaisu on tietysti laittaa enemmän vaatetta. Mutta ihana se ei ole mahdollista tai käytännöllistä, niin on se hyvä, että kehokin kestäisi paremmin kylmää. Niin tänään pureudutaan pikaisesti sitten siihen. Okei, on tässä rannalla ja ilman lämpötila on noin 3 astetta. Veden lämpötila on ehkä 3-4, maksimissaan 5. Eli ei ihan avantokylmää, mutta ei nyt kovinkaan paljon puutu. Ja minä aion käydä tuolla pulahtamassa niin kuin parin minuutin ajan. Ja se on itse asiassa yllättävän helppoa, kun vaan niin kuin tietää mitä tehdään. Näin jo sitten sen jälkeen selostaa, että miten se teknisesti tapahtuu niin, että jokainen siihen pystyy. No, ei tää vaikeampaa. Eikä mitään panikkiä niin kuin täältä, että pakko päästä saunaan ja hirmu kylmä. Yksi avainsana onkin, että on rauhallinen. Hengittää rauhallisesti ja on niin kuin mahdollisimman zenni. Tällä kertaa tosin kävi yllättävän paljon käsi sattuu. Jotenkin oli huono verenkierto tänään. Vähän vissiin lihakset jumissa ja muuta. Niin. Mutta, ei paha. Olisi olla voinut helposti olla pidemmän. Tehdään vähän tulia, niin teepi höpöttää sitten. Pitkään haluan testata, miten toimii, kun laittaa vaseliiniin tämmöiseen vanulappuun. Katsotaan. Hyvin toimii. Ai kun palaa komeasti. Okei, palataan vähän vielä tuohon motivaatiopuoleen, kun yleensä ei kummasti auttaa noissa pysyvissä muutoksissa. Niin useimmat tietää varmaan miltä tuntuu herätä vaikka kylmän pakkasyön jälkeen. Pitäisi kömpiä makupussista pois. Tai pitää ylittää jokin hemmetin kylmä tunturijoki. Niin sehän sattuu sääriin. Mutta jos tekee tämmöstä, niin se muuttuu paljon helpommaksi. Siis se kynnys laskee, se vaikeuskerroin laskee ihan hurjasti. Ja se ei sillä tavoin satu. Se niin kuin enemmänkin tiedostaa vaan, että joo, no tää on kylmää, mutta mitä sitten? Ei se ole se kummosempi juttu. Ja samoin koko ajan tulee tutkimustietoa siitä, että miten avantuinti ja vastaava kylmäaltistus on hyödyllistä. Ja sen lisäksi siitä tulee etenkin alkuun tosi mukava olo. Et saattaa olla tuntikausia sen jälkeen iho kihelmöi. Ja tuntuu silleen niinku, miten sanois, veikeältä, kivalta. Ja niin poispäin. No tästä löytyy tosiaan netistä paljon materiaalia, mutta noin yleensä ottaen niin ei vaan enää ole niin hankalaa se kylmään meneminen. Että on se tommoista niinku äärimmäistä kylmää tai sitten on tommoista niinku ihan vaan tommoista peruskylmää, että mitä nyt ulkona talvisin sattuu olemaan. Ja monet varmaan ajattelee sen niin, että heidän saattaa olla vaan hankalaa jopa mennä järveen joskus kylmänä kesäiltana käydä kastautumassa. Ja he sitä kautta miettii, että eihän nyt ole mitenkään mahdollista, että en ikinä pääsisi vaikka johonkin avantoon menemään. Mutta siinä pitää ymmärtää se, että se muuttuu se vaikeuskerroin. Et minulle on ehkä helpompaa mennä avantokylmään veteen kuin jollekin ihmiselle kesäyönä mennä ihan tämmöiseen 20-asteiseen veteen.
sen jos ymmärtää ja luottaa niin kuin siihen, niin se auttaa paljon. No, tämmöistä varten on ihan metodikin, semmoinen kuin Wim Hof Method. Se koostuu hengitysharjoituksista, kylmäaltistuksesta ja mielentilasta. Ja voitte googletella, jos kiinnostaa. Ja ei kannata kuitenkaan ihan varauksetta uskoa tuon herra Hoffin juttuja, koska hän on vähän semmoinen persona, että sieltä tulee monenlaista lupausta, mutta kuitenkin kyllä siinäkin metodissa on niinku idea, että kyllä se helpottaa ehdottomasti tätä kylmän kestämistä, jos sitä noudattaa. Mutta se kuitenkaan ei ole niinku välttämätöntä. Ihan pohjimmiltaan tässä on kyse tottumuksesta. Ja sitä voi rakentaa ihan vähitellen, vaikkapa kylmillä suihkuilla. Jos ensimmäinen tavoite on vaikka, että pystyy mene kylmään suihkuun ja hallitsee hengityksensä sillä tavoin, että ei tule sitä shokkireaktiota silleen, niin kuin monesti tulee. Tai melkein takuu varmasti eka kerran tulee, että silleen niin kuin jäykistyy siellä suihkussa ja sitten alkaa hengittää niin kuin aina. Että on hirmu kylmä. Kun saa sen hengityksen parilla tai kolmella tai mitä se nyt vaatiikaan yrityksiä, niin haltuun. Eli että yksinkertaisesti kykenee rauhoittaa se hengityksensä, ole rentona siinä kylmän veden alla, niin se on jo suuri edistysaskel. Sen jälkeen oikeastaan se, mitä tarvitsee tehdä, on vaan lisätä sitä aikaa siinä. Ja tämä ei kannata olla niinku urheilu, että tätä tehdään hampaat irvessä, vaan tässä on nimenomaan tarkoitus tehdä tästä helppoa. Niin jos niin kun rutistaa silleen kivusta välittämättä, niin se on oikeastaan vähän niin kuin vastakkaista tälle, mitä tässä nyt yritetään tehdä. Kun tarkoitus on tehdä niin kuin kylmän kestämistä helpompaa. Ja miten siellä kylmässä sitten kuuluu olla, niin yksinkertaisesti rauhallisesti. Eli keskittyy rauhoittaa hengityksensä niin hyvin kuin pystyy ja mielensä. Että on mahdollisimman tyynesti. Luottaa siihen, että se kylmä ei ole vaaraista. Toki se oikeasti onhan se. Kylmähän voittaa lopulta aina. Mutta hallitussa olosuhteissa se ei ole vaaraista. Ja kannattaa todellakin tehdä näitä vaan hallitussa olosuhteissa. Koska siis kylmähän tappaa, hypotermia tappaa. Eli olla siellä kylmässä ja hengittää rauhallisesti ja koittaa tasata hengitystään, pitkiä uloshengityksiä. Syke rauhoittuu ja muutenkin keho rauhoittuu ja sitä kautta he niin kuin sopeutuu siihen kylmään ja kestää sitä paremmin. Niin se on niin kuin se idea. Ja kun tätä toistaa riittää monta kertaa, niin sitten huomaa, että ei ole ulkoilmassakaan niin kylmä. Ja minä selviän aika hyvin nykyisin, hyvin vähillä vaatteilla, kun reippailen vaikka ulkona. Ja kylmälle pitää tavallaan antautua, koska kylmä voittaa lopulta aina. Et sitä on ihan turha niin yrittää vastustaa silleen niin jäkittämällä, silleen taistelemalla niin vastaan. Koska siis lopulta se kylmä kuitenkin tunkeutuu kehoon ja voittaa sen kehon. Eli mitä rennompi on, niin sen parempi. Et se kylmä pitää ikään kuin hyväksyä ja sitä kautta se lakkaa tuntumasta niin pahalta. Sen päälle menee vielä se pukeutumiseen käytettävä aika ennen kuin alkaa niin kuin lämmetä. Niin sekin kannattaa huomioida. Ja todellakaan ei pidä hankkia itselleen hypotermiaa. Siinä ei ole mitään järkeä, siitä mitä hyötyy. Koska edelleen painotaan, että ei mikään urheilusuoritus, vaan tekee sen, mikä helposti menee, ei tunnu liian pahalta, ei ole vaarallista. Niin sitä kautta saa ne terveyshyödyt ja samoin se keho sopeutuu siihen kylmään. Et jokin tommoinen pari minuuttia järvessä riittää oikein hyvin. Pitää muistaa myös se vanha viisaus, että jos joku vaikka tippuu jäihin, niin sitä ei viedä heti saunaan, koska muuten siinä käy niin, että se raajossa oleva hyvin kylmä veri alkaa nopeasti virrata, kun verisuonet laajenee lämmöstä, niin sisäelinten läpi ja se saattaa tuntua hyvin ikävältä ja olla ihan vaarallistakin, kun se menee sydämen ja muiden läpi. Jep. Tämä oli tämmönen
pikainen johdatus aiheeseen. Ja jos tykkäsitte, niin likettäkää ihmeessä ja tilatkaa vaikka kanava, niin tietysti motivoi minua jatkaa tästä joskus toistekin. Ja tykkäsitte tai ette, niin minä kyllä luultavasti tuun tekemään tästä aiheesta yksityiskohtaisempia videoita vielä jatkossa. Ja ei tässä muuta. Seuraavaan kertaan. Morjens!